ihmisiä esiintymisillään reilut 15 vuotta. Tänään he tarjoavat meille tasokkaan kattauksen Pekka Simojoen tuotannosta. Olkaa hyvä, Kospelia. Tervetuloa näin meidänkin puolestamme.
Tämä näitä aikoja varten on tämän konsertin tosiaan tunnuskappale. Seuraavana on 2 tai 3 ja sen jälkeen tuoretta leipää. Thank you.
tulee Korkeus ja syvyys, ja siinä on solistina Päivi Rosilainen. Ja sitten tulee Hän kantaa, ja siinä on solistina Marjut Niemelä. Seis.
Oh!
Tässä karu kertomus ikäihmisen köyhyydestä, joka iski kuin leka päähän eläkkeelle jäätyäni ja nyt koronalla höystettynä. Meitä on monta samassa jamassa. Toiset vain ei kehtaa sanoa ääneen, vaikenevat ja kärsivät. Minun kohdallani eläke on alle 800 euroa kuukaudessa ja vain pieni asumistuki. Maksan tuosta velkaa, jota en itse aiheuttanut, ynnä muut pakolliset kulut. Niinpä en tarvitse laskinta, mitä jää eläkkeestä, kun parhaana kuukautena hyvä, jos jää parikymppiä kuukaudeksi. Menen kerran viikossa ruokajonoon hakemaan pussukan. Toisinaan ilonpäivä, kun on jukurttia, juustoa, leipää, joskin vanhentuneita, muttei homeissa. Pihvejä en odota olevankaan, kun en niitä koskaan syönytkään. Mutta homejuustot joka viikko ei enää maistu. Ja vaara säilyttää jääkaapissa, kun päiväykset ohi menneet. Toive olisi joskus pussiin tonnikalapurkki. Saisi sen vanhentuneen leivän päälle. Se olisi juhlapäivä. Pari kertaa kuukaudessa käyn kaupassa ja ostoslistoja en tarvitse. Piimän, maidon, jauhot ja pesuaineet muistan ilmankin. Muutama kerta vuodessa EU-ruokapankista saa ruokatarvikkeita, muun muassa kaurahiutaleita, hernekeittoa ja perunahiutaleita. Se onkin juhlaa pitkäksi aikaa. Tekisi mieli joskus ostaa lankoja, joista neuloisi, tai kankaita, joista ompelisi, mutta ei voi, kun rahat ei riitä. Lääkäriin ei uskalla edes ajatella menoa, kun tulee perästä maksu, ja voi kauhistus, jos määräisi lääkkeitä. Millä ne hakisi? Onneksi kolotukseen riittää käsikauppavalmiste, ja on osattava vain kuunnella kipua. Osaan avata vanhan tietokoneen, lukea sieltä, kirjoittaa sekä maksaa laskut. Siihenpä se sitten tyssääkin. Älypuhelimeen ei ole ollut varaa, ja käteisellä ostan nuo parinkympin ostot. Olen tyytynyt näihin. Jos ei vain ole varaa, on turha päätään rasittaa. Mitään en enää omista, ja turha rutista, kun olen vajonnut vanhana köyhyyteen, mutta onneksi en masennukseen. Pidän mieleni kaikesta huolimatta valoisana ja toivon, että kun aikani koittaa, lähden hymyssä suin ja voin sanoa eläneeni rikkaan elämän huolimatta köyhyydestä, joka tuli loppumetreillä tahtomattani mukaani. Haaveilu sallittakoon. Jos saisin teiltä tuon palkintona olevan lahjakortin, ensimmäisenä tekisin ostoslistan järkeä käyttäen. Näin kirjoitti nimimerkki Eeva Maija yhteisvastuun ja Ilta-Sanomien kirjoituskilpailussa, jonka aiheena oli ikäihmisten köyhyyskokemukset. Samankaltaisia tarinoita löytyy varmasti jokaisen meidän lähipiiristä. Eri paikkakunnilla hieman erilaisin asioiden tai avun keinoin. Yhteisvastuukeräys on vuodesta 1950 alkaen auttanut kaikkein heikoimmassa asemassa olevia ihmisiä Suomessa ja maailmalla. Se on lähimmäisen rakkauden kansanliike ja evankelis-luterilaisen kirkon vuosittainen suurkeräys, joka auttaa hädänalaisia syntyperään, uskontoon tai poliittiseen vakaumukseen katsomatta Suomessa ja kehitysmaissa. Tärkeä osa yhteisvastuukeräystä on tietenkin rahan kerääminen, mutta yhtä tärkeää on myös tietoisuuden lisääminen. Yhteisvastuukeräyksen kautta halutaan tuoda esille teemoja, jotka arkemme keskellä herkästi jäävät syrjään ja unohduksiin. Tänä vuonna yhteisvastuukeräys
nostaa esille ikäihmisten talousongelmat. Vähävaraiset vanhukset ovat usein tilanteessa, jossa vaikeudet kasaantuvat. Köyhyys aiheuttaa helposti terveydellisiä ongelmia, sosiaalista eristäytymistä, yksinäisyyttä ja digisyrjäytymistä. Yhteisvastuukeräyksen keräystuotoista 40% lahjoitetaan Suomeen. Tuosta puolet kohdistetaan paikallisseurakuntien ikäihmisiä tukeviin toimiin ja diakonia-avustuksiin. Toinen puolisko vuoden 2021 Suomeen kohdistettavasta keräystuotosta jaetaan kotimaisille erityiskohteille. Puolet erityiskohdevaroista annetaan kirkon diakonia-rahastolle heikoimmassa asemassa olevien ikäihmisten auttamiseen yhteistyössä paikallisseurakuntien kanssa. Toisen puolikkaan erityiskohdevaroista saa seurakuntaopiston kokoama kansanopistoverkosto, jossa toteutetaan vuodesta 2022 alkaen maksuttomia digitaitoja ja taloudenhallintaa edistäviä koulutuksia vähävaraisille ikäihmisille. Opetuksessa keskitytään pankki-, kela- ja virastoasiointiin tietokoneella sekä opastetaan digilaitteiden käytössä ja ongelmakohdissa. Yhteisvastuullisen ihmisyyden keskeinen periaate on, että vaikeuksissa olevia ja hauraita autetaan. Yhteisvastuukeräyksen tuotosta 60% ohjataan kirkon ulkomaanavun katastrofirahastoon. Rahaston tuella hätäaputyö voidaan katastrofitilanteissa käynnistää nopeasti. Tämänvuotisessa keräyksessä huomioidaan erityisesti ikäihmisten hauras asema kriisialueilla ja esitellään kirkon ulkomaanavun työtä Ugandan pakolaisasutusalueilla. Teillä täällä kirkossa olevilla on mahdollisuus osallistua kolehtiin tämän tilaisuuden päätteeksi. Se kerätään tuolla ovilla. Ja teille striimin äärellä kerrotaan, että tähän voi osallistua joko MobilePayn kautta numerossa 49441 tai käydä yhteisvastuukeräyksen sivulla yhteisvastuu.fi/Iisalmi. Nyt pääsemme nauttimaan lisää musiikkia. Niin kuin gardia aamuha, minä kaipaan Jumalaa. Vielä odotan sinua, niin kuin pätkä kuiva maa. Saako astua minäkin vihdoin sisälle temppeliin? Sinun lähelläsi vapautta jäin,
Ensimmäinen kappale oli Kasveesi kirkkauteen ja siinä solistina Marjukka Boriman. Meillä on täällä myöskin gospelijoukon bändi koskettimissa Seppo Niemelä, kitarassa Kalle Raukola, bassossa Teuvo Honkanen ja rummuissa Petri Julkka. Seuraavaksi Päivi vie meitä kohti enemmän Jeesusta. Seuraavana on Talita Kuum, jossa solistina Suvi ja sitten on Ei pelolle valtaa ja siinä on solistina Marjut. Aamun aurinko heräsi, katsoi muoria päin.
Maista saisi.
kaksi hyvin erilaista laulua, mutta molemmissa hallelujat päälle. Ylistyskappaleita Viivythän vierellä ja alusta asti. Jonka jälkeen hetkeksi annamme Minnalle puheenvuoron ja sitten tämä konsertti alkaakin mennä viimeiseen kappaleeseen. Thank you.
hiljennytään vielä yhteiseen rukoukseen. Isä meidän, joka olet taivaissa, sinun nimesi on pyhä. Sinun valtakuntasi on tarkoitettu kaikille luoduillesi, kaikille ihmisille. Ole läsnä meidän jokaisen elämässä. Me tuomme eteesi ystävät, yksinäiset ja rakkaudessa pettyneet, ikävän ja kaipauksen uuvuttomat. Me tuomme sinun eteesi sairaat ja kärsivät. Tuo sinä lohtusi ja parannuksesi lähimmäisillemme. Rakas Isä, anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, meidän vaatteemme ja ruokamme ja kotimme. Anna meille meidän tämänpäiväinen ystävyytemme ja ystävällisyytemme. Rakas Isä, anna meidän ymmärtää, että kun me rukoilemme jokapäiväistä leipää, me rukoilemme sitä kaikille luoduillesi. Älä anna kenenkään meistä viedä toiselta jokapäiväistä leipää, mitään mitä sinä olet antanut, vaan anna meidän luopua omastamme toisen hyväksi, antaa niille, joilta puuttuu jokapäiväinen leipä. Anna minun ymmärtää, että kaikki mikä on yhteistä, ei ole yksin minun, vaan että antaisin omastani niille, joilla ei ole mitään tai on vain vähän. Niille, joilla ei ole leipää. Niille, joilla ei ole vaatteita. Niille, joilla ei ole asuntoa. Niille, joilla ei ole rahaa. Niille, joilla ei ole työtä tai jotka eivät voi käydä koulua. Niille, joilla ei ole ystäviä. Niille, joilla ei ole Jumalaa. Rakas Isä, anna meidän ymmärtää, ettemme elä yksin omaan leivästä, vaan me tarvitsemme joka päivä sinun sanaasi ja rakkauttasi. Aamen. Tänä iltana me olemme saaneet Jumalan sanaa laulun muodossa ja ajattelen, että se on varmasti kaikkia meitä ravinnut eteenpäin. Ja Gospeliako yhtyeelle me halutaan antaa muistoksi hetken päästä tällaiset yhteisvastuukynttilät. Ja tässä on sellainen Anna-Mari Kaskisen ajatus, että ei hetkeä niin synkkää, valotonta, etteikö sinne yllä apuenkelin. On enkeleitä lähelläsi monta, he johdattavat minne kuljetkin. Näiden sanojen myötä toivotan teille kaikille oikein siunattua päivän ja kesän jatkoa. Ja kiitos kun olette olleet mukana nauttimasta musiikista ja kiitos Gospeliako-bändille kun olette, tai lauluyhtyehän se oikeasti on, niin kun olette saapuneet tänne meille esiintymään. Sitten me kuulemme viimeisen kappaleen. Oikeastaan ensimmäisen kappaleen, sillä tämän konsertin nimikkobiisi on se, jolla aloitetaan ja lopetetaan. Näitä aikoja varten meidät kaikki on kutsuttu muuriaukossa seisomaan ja sanomaan eteenpäin viemään. Sopukunnitaan.